Hyviä aamuja. Tällainen kivilouhos tällä kertaa toi käsittely oli ja tähän tehdään siemenpuuhakkuu. Ja toi. Täällä on aika lailla tätä kiven perkelettä, kyllä sillä ihan omiksi ja varmaan ajokoneen tarpeeksi. Varmaan vähempikin riittäisi. Mutta se on hyvä, kun tuota vettä on tullut sen verran paljon tässä nyt muutamien viikkojen aikana. Löytyy näitäkin palasia. Joo. Mä tein jo alkuviikosta yhden videon. Mutta toi olo kyllä on vielä viikonlopun jäljiltä vähän niin ja näin. Ei siitä oikein. Siitä ei oikein tullut yhtään mitään, niin totesin, että en mä ois vittin julkaista. Ja nyt on muutenkin nämä työmaat ollut tämmösiä todella kivisiä. Ei mitään kauhean mieltä ylentäviä ole ollut tehdä. Mut tehdään pois. Tämä kivi, kun päästään sitten taas talveksi on suohetteiköön. Ja nyt tällä hetkellä varmaan ne toi puukauppa ei näy kauhean lupaavalta talven suhteen. Toi tukki ei oikein tee kauppaa tällä hetkellä. Kun varmaan moni on lukenut, niin ei tuo rakennusala ei oikein vedä. Niin. Lähinnä vissiin sen takia. Jeesus, mikä kivi. Niin, semmonen. Joo, tosiaan viime viikonloppu oli aika hektinen. Perjantaina oli vallan pois töistä. Muksulla Merikarviolla jääkiekkoturnaus, mikä kesti koko viikon lopu. Ne oli siellä yöt koko viikonlopuja. Perjantai meni vähän niinku siinä. Lauantaina oli kaveri 40-vuotiaat. Perjantain ekanen emännällä oli sit taas meidän kaverit tuparit. Mä olin lupautunut menee paistaa makkaraa lauantain sen Merikarvialla turnaukseen ja itteni tunteeni totesi, että varmaan parempi, että mä en tuu sinne tupareihin. Niin emäntä meni sit sinne yksin. 9 aikaa aamusta herättelisin emättä, että varmaan parempi, että se tulee kattoo pelejä sit vähän myöhemmin vasten. Ja. Sitten kun oltiin 4-5 aikaa saatu turnaukset pelattuu, niin siitä miljoonaa kotiin vaihtaa vaatteet ja suihkuu ja niin päin pois.
tehtiin sinne 40-vuotiaille ja ne meni vallan mainosti. Kravaatti ainoastaan meni hukkaan, tai ei se itse asiassa hukkaan mennyt vissiinkään, se on jossain kuulemma, jossa Antikadu jossain siellä huitelee se kuristusnaru. Se koki sen kohtalon, että se jäi sille reissuun. Ja sunnuntai aamusti, tai ei nyt aamusti, päivällä, niin sitten miljoonaa hakee muksuu sieltä Merikarvia pois. Hän ei nyt ihan, oliko kolme aikaa, koska hänettiin. Mut juu, se oli vähän niinku hektinen viikonloppu se. Ja sit just tää viikko on ollut vähän niinku näit kivilouhoksia tässä pyörii. Ei oo kauheesti ollut oikein sellaista hyvää videomateriaalia, ettei semmos, missä ei mene ihan täysin järki näihin kivikkoihin. Kuuntelin A-studio tuossa aamutuimaa tänään. Siitä on nyt hömpötetty siitä rasismista ja näistä kohuttu tästä kauheasti. Tää hallitus nyt meinaa tumpata ihan ensinnäkin nyt kaikki tarvii tutkia. Siis joka perkele asia tarvii. On jos jonkin näköistä koppakuoria ja se tutkija ja kaikkea mahdollista. Niin nyt ruvetaan, tämä rasismi saadaan nyt sit ilmeisesti tuo sillä torjuttu, että tuupataan siihen vähän nyt rasismi vastaiseen, että saadaan rasismi nyt kytkettyä Suomesta pois. Oha, en mä yhtään ihmettele, minkä takia tää Suomi velkaantuu, jos nyt tämmösiä turhapäiväisyyksiä tuo, ei se ainakaan meikäläisen ajatusmaailmaan muut suuntaan eikä toiseen, jos nyt, tai no tietysti jos alkaa tonnisakkoa tuppaamaan ovista ja ikkunoista, voi se vähän tietysti puhetta rauhoittaa, mutta rasismi on aina ollut, sitä tulee aina olemaan. Se ei siitä muuttuu ikään yhtään mihinkään, vaikka siihen laitettaisiin 100 miljardia rahaa. Jos joku ei tykkää tietynlaisista ihmisistä, niin hän ei sit tykkää. Ei se, se on vaan fakta. Piste. Samassa ohjelmassa käsiteltiin nyt kun hallitus leikkaa sit vähän varasilti ilmeisesti rahaa ja työttömät lapsiperheet nyt sit joutuu kärsimään. Voi saatana kallista, putin sanot ihan niin. Siinä haastateltiin. Se oli jotenkin mun mielestä vähän ehkä huono. Siinä haastatellaan romani. Hän oli kyllä opiskelija niin päin pois ilmeisesti. Joo, että rahaa jää nyt niin paljon vähemmän tällä hetkellä elämiseen kuin
vuosi takaperikin. Se on semmoista. Pitäisikö mennä töihin? No, vielä joku sanoo, kun ei niitä töitä saa. Niin. Sitä mä en ole varmaan ennenkin ihmetellyt sama asia, että minkä takia tarvii lähteä pääkaupunkiseudulle. Elikkä siinä kaikkien eniten tontuimpien ihmisten sekaan. Missä on kaikkein eniten työttömyys, kaikkein kalleimmat vuokrat. Niilläkin oli, ketä siinä haastateltiin, niin 1200 euroa saatana vuokra. Muuta perkelee johonkin muualle sieltä Helsingistä, sä saat lyhennettyä lainaa jumalauta sillä hinnalla omakotitalosta. Tai siis enemmänkin tuo itsekään lyhät semmosia määriä lainoja. Siis tuntuu niin, niin hölmöltä, että... Niin ja sit vielä kaiken hyvän lisäksi se on niinku hullu tuntuu, että sä käyt töissä, mut silti sä et pärjää sillä töistä saamalla palkalla. Sit sä joudut vielä elämään tukien varassa. Eikö se nyt kerro jo viho viimeistään sen, että tuo, pitäisikö nyt oikeesti lähteä tuo helvettiin sieltä Helsingistä? Jos siellä on se elintaso niin paljon vaikeampaa, niin mitä järkeä siellä asuu? Vaikka sulla olisi työpaikkakin. Muuttakaa perkele Vammalaa, vaikka se menkää sinne siivoamaan tai kaupakassalla tai vaikka mettäkoneen kuskiksi tai ihan miksi vaan. Aivan varmaan löytyy töitä. Antaa näitten musulmaanien asuttaa nyt se Helsinki, kun niitten tuo joka tapauksessa tulee, oli se hallitus sit mikä vaan. Ja tuohon satana työperäistä maahanmuuttoa kuulemma tarvitaan niin maan helvetistä, kun Suomessa ei ole enää ihmisiä sitä työt tekemään. Niin painukoon ne siihen Helsinkiin. Ei niitä tarvii, olkoon ne siellä. Tulkaa suomalaiset tän pienemmillä kylillä. Jumalauta asumaan. En kyllä. Vittu saatana. Tuohon äskeiseen kantoon ei tullut kantokäsittely. Se oli... Tein sen vahingossa koivuna. Ruiskutetaan nyt ihmiset. No. Putikin. Nyt on kanto hieno vihreä. Tai sininen. Tai mikäli. Vittu taas sama. Se pitää ottaa tästä ensimmäisenä. Toi nyt kun on sieniaika niinku parhaimmillaan ilmettä, mä en tiedä onko parhaimmillaan, mutta ainakin joka paikasta sitä nyt tuupataan sitä. Nyt on kerätty 10 litraa sieniä tuolta täältä. Niin päin pois. Niin. Tossa oli... oliko se nyt eilen vai toissa päivän. Oltiin semmoisessa paikassa töissä, missä meni lenkkeily. Tai tämmönen tuo retki tai patikkasysteemi, että siellä on kilometritolkuun menneet sit reittejä pitkin mettää. Oltiin siinä semmoisen polun vierestä töissä ja siellä oli laavuja ja kaikki mahdolliset hienoudet ja viimeistä harvennuspalasta siinä tein ne. Mä rupesin kattoo, että mikä perkulle tuolla oikein vilahti. No, siellä oli
joku paikallinen sieni keräilijä. Keräilijä oli varoituskyltti, jos joka suuntaan, että tuo vaara-alue siellä ja täällä ja tuolla. Pysykääs kauempaa, mutta ei ne vaikut yhtään mitään. Että oli kyllä ihan täysin suomalainen sienestäjä, ketä oli. Vähän ihmetyttää teistä, ilmeisesti jo itsesuojelu maistuu enää kauheasti ihmisen jäljellä. Sitten kun se petäjä kajahtaa tuohon ottalohkoon, niin sitten ollaan oikeudessa huutamassa, jos jonkinnäköistä iskulausetta. Taas tarvii turvallisuushavaintoja lisätä, kun taas kävi nyt sitten tämmönen. Se menee vähän samalla lailla kuin tämä motokuski ja toi muu ulkona liikkuja, ketä siellä mettäs liikkuu, kun ihminen ja susi. Et susi näkee kyllä ihmisen, mutta ihminen ei näe sitä sutta. Se menee samaa kategoriaa siinä, että ihminen, ketä siellä luonnossa liikkuu, niin varmasti näkee ja kuulee tämän koneen. Täällä koneen hytis, sä keskityt siihen työntekoon, niin sä et vaan välttämättä näe sitä sienestä ja marjasta ja mikä sit liekin. Et kannattaa oikeesti olla tälleen marja-aikaan, niin pikkasen valppaan, mistä niitä sieniä sit hakee. Tietysti varmasti harmittaa sekin, että tulee mettäkoneet mettää ja vetää ne parhaat sienet ja marjapaikat matalaksi. Ei ne marjat täältä Suomesta. Mupaan ja vannut. Tässä on meidän samalla tuossa vieressä, niin siinä on pieni harvennus ja piti aloittaa eilen siitä, jos menee sähkölinja tuossa. Oikeastaan koko matka tuossa leimikon vieressä. Se menee yli, kummaltakin puolelta mettätiet. Se on nyt sitten vähän vielä kysymysmerkki, että mihin tuosta harvennuksesta saadaan tehtyä varasto. Muuten oltaisiin aloitettu eilen siitä. Se nyt jäi nyt sit vähän vielä mysteeriksi, mikä siinä on homman nimi, koska sähkölinja on vähän sellainen pyhä, että sitä nykyään kunnioitetaan sen verran paljon. Sit se varasto tehdään sit vaikka kaivikoneella tullaan tekemään, ellei muulla ole. Siinäkin asiat tässä vuosien saatossa ainakin
isoilta, no isoilta firmoilta, en tiedä kuinka kauan siellä on ollut tämä käytäntö. Mut on sitä itse tullut tehty varastoja, niin sähkölinjan alle niin paljon, että joskus oli niin alhaalla se sähkölinja, että kaveri vieketään jo silloin puuautoon, niin se ujutti kourasin lahokasaa esimerkiksi, ja sitten se nosti samalla sitä sähkölinjaa vähän nosturin kanssa. Ei nyt tietysti ollut mikään iso linja kyseessä, mutta kuitenkin. Vai olisiko ollut puhelinlinja? Linja kuin linja. Yksi mettäomistaja joskus pyysi, kun meni vanha puhelinlinja, että revin helvettiin se tuo koko piuha siitä. Tuo vedät tolppines päivineen nurin. Nurin, niin että en oikein sillä aikaa saa tehdä. Mikä siinä on tullut soittaa sähköfirmalla tai puhelinyhtiö, mihin ne sitten, kenelle ne sitten mahtui kuulua. Siitäkin olisi joku pahoittanut kuitenkin mielessä, kun olisi senkin linjan sit repinua. Turhaa ottaa mitään tyhmiä riskejä niin sanotusti noista. Tai no tyhmiä riskejä, ne on tullut työelämässä niin paljon muutenkin, että meinaa mitään. Ei tullut siitä enää tullut. Tässä on pari-kolme viikkoa näitä kivilouhoksia tehty. Huomaa aika hyvin nois ketjukulutukset, että aika paljon kyllä ketju menee. Tarvii vähän puuta koputtaa, että tänään ei ole mennyt vielä ainuttakaan, kello on jo menen pitkään. Joo, saas katsoa millainen talvi. Talvi nyt on tulos, kun tää kauppa nyt meni taas vähän. Miten sattuu? Jos ei se ole lakko, niin sitten on joku tämmönen. Kyllä näihin on tässä vuosien saatossa ihan hyvin saanut tottua. Mutta kaikista näistä huolimatta, niin aina ikään en ole työttömän kuitenkaan joutunut olemaan. Joko homo on järjestänyt töitä tai sit itse on mennyt sen rainoamaan niin kuin omat kertaa. Ei se työ täältä lopu, jos sitä tehdä haluaa. Muualla päin Suomeen. Pienemmät sahat, sen mä melkein tiedänkin, että ne nyt ainakin on kans vähentänyt hakkuita, mutta millain muualla päin Suomessa
koneet pyörii. Tai ylipäänsä millainen alkutalvi odotettavista on. Koneet valla pois mettäs vai? No kuidun harvennuksilla on tietysti kysyntää, saako niitä ostettua. Niin paljon kuin tarvitsee. Tai oli tos yksi jutuaihekin. Jutuaihe, mistä piti kans höpöttää. Nyt tuli täys oikostuttu enää muista. Mitä kaikkea oikein? Ekaks on niin kauhean paljon, mistä pitäs jutella. Ei nyt tuu mieleen jollain sit. Puhumatti siitä aiheesta, mitä en muista. Joo, nyt kun jutuaiheet enää tunnu löytyvän, olisiko tää videoaihe? Tai video aihe. Video niin sitten taas tällä kertaa tässä, jossa hyvin jutuaihe, laittakaa tulemaan. Tai vaikka olisi huonojakin jutuaiheet, niin kai. Näissä videoissa niin hyvää jutuaihetta kuitenkaan koskaan vielä ollut, niin sama kai se mistä. Semmonen hyvät tulevat viikonloput ja eläkääpä ihmisiksi niin kuin ennenkin. Se nyt tähän videoon nyt tulee keski kaikista pysty sopittelemaan ja rupeen itse. Sen ihmeemmin. Editoimaan. Jees, jatketaan. Moi moi.